miten on, Jarno, koska sä oot kuullut ensimmäistä kertaa puhuttavan tällaisesta ideasta, että Mikon talon seinässä voisi olla jotain tämmöisiä liikkuvia neliövaloja? Niin mun täytyy sanoa, että ensimmäisen kerran tietysti kun Tampereelle muutin vuonna 1998 ja tuohon yliopistoon tuli opiskelemaan, niin Mikon talo oli aika valtava elämys. Itse en ole koskaan asunut siinä, mutta aika paljon legendaa siitä liikkui silloin jo ja enemmän tarinat oli ehkä sen tyylisiä, että Mikon talon ikkunoihin yritettiin valoja saada syttymään erilaisilla tavoilla, että joskus aikanaan siellä oli tämmöinen sisäpuhelinjärjestelmä, että soittelemalla randomilla aina kaikkiin numeroihin, niin yöllä jos mitä sai päälle, niin tää oli yksi vaihtoehto. Toinen vaihtoehto oli tietysti huutaa tuosta tietysti sitten tästä ulkoa ja katsoa, mitä tapahtuu. Mut ensimmäisen kerran mä oon kuullut tästä 90-luvun lopulla ideoituna. Sitten, oi, nyt päättyi peli. Siellä juuri päättyi peli. Voin kertoa siellä yleisössä oleville, että täällä on nimittäin, tai äskeiseltäkin paljon tätä huomaamatta, koska toi mänty on juuri ton oikeanpuolimaisen palkkirivistön edessä tästä katsottuna, niin hankaloittaa vähän Tetristä, mutta